Eli tosiaan tervetuloa tähän tiistain tietoiskuun. Tänä aamuna on aiheena tämä KV-liikkuvuusprosessi. Mun nimi on Teemu Lähde ja mä oon tosiaan kehittämispäällikkönä Työtehoseuralla, mutta myös sitten tuonne Opetushallituksen eli meidän kansallisen toimiston suuntaan niin toimin Erasmus Plus-koordinaattorina. Nyt sitten, että saadaanko vielä noin. Jonkun verran tullut kysymyksiä, että mistä tuolta Intrasta nyt löytyy sitten näitä kansainvälisyysasioita, niin se löytyy sieltä käytännössä sieltä, missä on koulutustoiminta. Mä otin tuohon kuvakaappauksen, että opiskelijapalvelut ja opiskelijan polut ynnä muut, niin sieltä pohjalta löytyy tuo kansainvälisyys. Ja siellä on sitten eriteltynä vielä opettajat ja muu henkilökunta, ja sitten on nämä opiskelijavaihto- ja työssäoppiminen, ja lisäksi sitten noin vuoden 2023 KV-katsaukset. Näitä voi sitten tutkailla. Sieltä löytyy noita dokumentteja, muun muassa meidän Erasmus Plan ja sitten tämä kansainvälisyysstrategia ja niin edespäin. No mitä nämä Erasmus Plus-liikkuvuudet sitten on, niin kerrotaan vielä. Eli nämä on osa tätä ammatillisen koulutuksen Erasmus Plus KA1 VET-akkreditoinnin toimeenpanoa. Ja tämä meidän Työtehoseuran oma akkreditointi on voimassa vuoteen 2027 asti. Me saavutettiin se vuonna 2021. Ja tosiaan niin tämän jälkeen voidaan hakea sitten semmoisella kevyemmällä haulla tätä uutta akkreditointia. Akkreditointi on vähän sama asia kuin eräänlainen laatustandardi ja sen saavuttaminen, eli meillä on tämmöinen eräänlainen Erasmus Plus laatusertifikaatti nyt sitten olemassa sinne vuoteen 2027 asti, ja tämän turvin niin me saadaan tämmöisessä oppilaitosten omassa rahoitushaussa, joka on suunnattu näille akkreditoidulle oppilaitoksille, niin voidaan hakea vuosittain liikkuvuusrahaa. Tämä akkreditointi takaa sen, että me saadaan se rahoitus niin kauan kuin tämä akkreditointi on voimassa, mutta se ei takaa sitä rahoituksen suuruutta. Eli voi olla, että se on suurempi jonain vuonna ja sitten taas jonain vuonna se voi olla pienempi, mutta se on aina jonkunlainen. Rahoituksen käyttö on 15 kuukautta lähtökohtaisesti ja sitten siihen saadaan hakea jatkoa, joka pidentää sitten maksimikäyttöaikaa aina 24 kuukautta. Meillä on esimerkiksi nyt, me käytetään vuonna 2023 kesäkuusta niin kuin käytön aloitettua rahoitusta ja meillä on jatkoaika siihen, eli saadaan käyttää se vielä loppuun toukokuuhun 2025 asti. No sitten näiden liikkuvuuksien käyttöä, niin sitä säädellään EU:n julkaisemassa ohjelmaoppaassa ja käyttötapa ja sisällöt vaihtelee vähän rahoituksittain. Eli joka vuosi tulee aina uusi ohjelmaopas ja se ohjelmaopas säätelee sen vuoden rahoituksen käyttöä. Eli nyt esimerkiksi tämän meidän vuonna 2023 myönnetyn rahoituksen käyttöön säätelee vuonna 2023 julkaistu ohjelmaopas. Ja akkreditoinnilla niin me sitoudutaan nyt niihin laatutavoitteisiin, ja laatutavoitteista tärkeänä tosiaan tuon meidän oman Erasmus Planin noudattaminen. Erasmus Plan on siis Työtehoseuran oma suunnitelma, jolla me ollaan sitouduttu ja suunniteltu, miten me tullaan käyttämään aina tämä vuosittainen liikkuvuusrahoitus. Jos me poiketaan näistä laatutavoitteista, niin se voi johtaa siihen kyseisen tuen takaisinperintään, voi johtaa varoitukseen, tai sitten se voi kokonaan johtaa tämän akkreditoinnin menetykseen. Eli meille olisi hyvin tärkeää, että me pystyttäisiin noudattamaan tätä meidän Erasmus Plania ja käyttämään tätä meidän rahoitusta siten, kuin on suunniteltu. Että myös käyttämätön rahoitus on huono juttu, koska se joudutaan palauttamaan sitten, ja meillä ei ole sitten silloin niin kuin yhtään mitään iloa. Ja negatiivinen puoli siinä on vielä lisäksi se, että meidän kyseisen rahoituksen käytön loppuraportin pisteet laskee sitten, jos rahoitusta on käyttämättä. Ja mitä enemmän sitä on käyttämättä, niin sitä enemmän laskee ne pisteet. No, esimerkkinä sitten vielä tämän vuoden 2023 rahoituksesta, että miten esimerkiksi tämmöinen matkatuki muodostuu, niin se on käytännössä sitten niin kuin aloitetaan näin päin, eli miten se tuki muodostuu, niin se tuki muodostuu tämmöisistä osista kuin matkatuki,
eli suora kilometrimäärä kohteesta kohteeseen päätoimipisteiden välillä. Tuki kattaa sen menopaluun, vaikka se onkin vain yhdensuuntainen matka. Yksilötuki on sitten päivittäinen korvaus maakohtaisen taulukon mukaisesti, ja siellä se yksilötuki määräytyy sillä tavalla, että ensimmäiset 14 päivää, eli tämä 2 viikon jakso, niin se tuki on 100%. Ja sitten sen 100% jakson jälkeen, niin tuonne 60 päivään asti henkilökunnalla opiskelijoiden tämmöisissä pitkäkestoisissa liikkuvuushankkeissa, se voi olla jopa 360 päivää, niin siinä se on sitten 70% siitä tuen määrästä. Tuossa on nyt näköjään taulukossa kirjoitusvirhe, eli ensimmäinen 1-14 päivää on 100% ja sen jälkeen sitten 70% siitä tuen määrästä, mutta siihen on olemassa siihen taulukko, että niitä ei tarvitse laskeskella. Tämän lisäksi tulee vielä organisointituki, joka on sitten vaihtelee 0 ja 100 ja 350 euron välillä per liikkuja, ja tämä organisointituki on nyt sitten oikeastaan se, mikä oppilaitokselle tulee sitten niin kuin viivan alle näistä liikkuvuuksista. Eli esimerkiksi nyt sitten tämmöisistä opiskelijoiden lyhytkestoisista liikkuvuuksista, mitä meillä on toteutettu, ja henkilöstön työnvarjostusjaksoista, mitä on toteutettu, ja näin, niin näistä saadaan aina 350 euroa per liikkuja. Ja tämä on 100 liikkujaan asti, eli käytännössä niin me ei niin kuin sitä 100 liikkuvuutta tulla näissä jaksoissa ylittämään koskaan, koska meillä ei ole arvioitu edes niin paljon liikkuvuustoimintaa, että meidän liikkuvuustoiminnot liikkuu siellä jossain muutamia kymmenien liikkujien paikkeilla. Eli jokainen liikkuja tulouttaa meille sitten aina sinne viivan päälle tätä 350 euroa. Sitten jos meillä on jotain kursseja tai tämmöisiä opiskelijoiden vaikka skills-kisoja tai muita vastaavia, niin niissä on sitten tämä 100 euron organisointituki, mikä tulee, eli se on vähän pienempiä tukihenkilöt, joita osallistuu tämmöisiin skills-kilpailuihin, niin niistä on sitten 0 euroa tai organisointituki. Organisointituen voi vapaaehtoisesti jättää pois, eli jos oppilaitos haluaa esimerkiksi nyt sitten sijoittaa suuremman määrän, vaikkapa 350 euroa sitten siihen opiskelijan liikkuvuusjaksoon, niin se on ihan mahdollista tehdä, ja kannattaakin tehdä semmoisessa tapauksessa, missä sitten se jostain syystä ei saada sitä budjettia mahtumaan sitten tuohon liikkuvuusjaksoon määritellyn rahan sisään. Sitten jos henkilökunta osallistuu tämmöisille koulutustukijaksoille, niin niihin saadaan, koulutusjaksoille, niin niihin saadaan koulutustukea 80 euroa per päivä maksimissaan 6 päivän ajan. Nämä koulutukset on jotain muuta kuin luentoja tai tämmöisiä perinteisiä kursseja, eli vaikka kursseista puhutaan, niin näissä määritelmänä on se, että ne täytyy olla tämmöisiä monikulttuurisia, eli siellä on osallistujia useista maasta, ja siellä toteutustapa on jokin muu kuin luento. Että johonkin esimerkiksi tämmöiset kaikki kongressit ja seminaarit ja tämän tyyppiset messut on niin kuin rajattu sieltä ulos, koska niissä on hyvin vähän tämmöistä suunniteltua ja kohdennettua aktiviteettia sitten näille kohderyhmille. Että se ei riitä, että mennään joukkoon ja ruvetaan juttelemaan, vaan siellä on ideana just se, että ikään kuin opettajat ja saman alan opettajat pystyy toimimaan keskenään. Ja meitä on vähän vaihtelevia toteutuksia ollut. Sitten jos erikoistapauksissa, niin on myös tämmöinen kielikoulutustuki. Se koskee pääsääntöisesti näitä opiskelijoita, ja se tarkoittaa silloin sitä, että meillä on käytössä tämmöinen OLS-kielikoulutusalusta, missä voidaan omaa kielitaidon tasoa testata ja kartoittaa, ja voidaan myös opiskella sitten lisää sitä kyseistä kieltä, mutta sitten jos sitä kieltä ei ole siellä esimerkiksi tarjolla, se on joku kiinan kieli, mitä sitten lähdetään opiskelemaan, niin semmoiseen sitten voidaan tietty määrä osoittaa tämmöistä kielikoulutustukea, että voidaan vaikka osallistua sitten johonkin kielikoulutuskurssille, mutta sekin tuki on vaan 150 euroa, että sillä ei niin kuin kauhean pitkälle vielä pötkitä. Vuoden 2023 rahoituksessa sitten, miten tätä tukea on käytetty, niin siellä on esimerkiksi nämä opiskelijaliikkuvuudet, ja opiskelijat nyt pystyy käyttämään käytännössä vaan tähän työssäoppimiseen ja sitten oppilaitosjaksoon. Ja se, mikä tuosta nyt sitten puuttuu vielä, niin on ne skills-kilpailut, eli
opiskelijoille ei ole olemassa tämmöisiä työnvarjostusjaksoja eikä ryhmäliikkuvuuksia eikä kursseja. Että opiskelijat pystyvät sitten menemään työssä oppimaan ulkomaille tai sitten he voivat mennä opiskelemaan johonkin vastaavan tyyppisen oppilaitoksen sinne ulkomaille tai sitten heitä voi osallistua joku porukka tämmöiseen ammatilliseen skills-kilpailuun. Meillä on esimerkiksi ollut toi floristiikan alan opiskelijoita osallistui viime vuonna ulkomailla tämmöiseen Florist Cup-nimiseen skills-kilpailuun ja olivat siellä sitten Erasmus-tuen turvin. No henkilöstöliikkuvuuksissa sitten niin on tosiaan tämä job shadowing, eli se on nyt työnvarjostus, ei sillä oikein semmoista parempaa nimeä ole. Käytännössä se tarkoittaa sitä, että mennään niin kuin tutustumaan siihen, että miten jossain vastaavassa oppilaitoksessa ulkomailla tehdään sitä omaa työtä. Ja voidaan samalla tutustua sitten paljon muuhunkin, mutta semmoiset niin kuin puhutaan vierailuista, niin ne ei ehkä sovi tähän, että kyllä se täytyy olla sellainen suunnitellumpi jakso sitten, miten osallistutaan. Ikävimmilläänhän se on ollut semmoista, että meillä on esimerkiksi ollut tuolla luokan perällä istumassa sitten ranskankielisestä oppilaitoksesta opettajia, ketkä eivät ole ymmärtäneet sitten meidän suomenkielisestä koulutuksesta yhtään mitään, mutta tämmöinen työvarjostustapa on hyvin huono, eli kyllä se täytyy suunnitella sitten sillä tavalla, että tarjonta on esimerkiksi yhteisellä kielellä tai sitten pitää olla joku tulkki mukana tai muuten sitten hoitaa se, että se pystytään niitä Erasmus-laatuvaatimuksia noudattamaan, eli tämmöinen kokemusten vaihto sitten puolin ja toisin onnistuu. No sitten on kouluttajavaihto, eli voidaan mennä opettamaan sinne toiseen maahan. Nämä on yleensä vähän pidempiä jaksoja, mutta kuitenkin niin tämmöistä ja vastavuoroisesti voidaan ottaa sitten toki sieltä ulkomailta se kouluttaja meille kouluttamaan sitä samaa jaksoa. Sitten oli tosiaan nämä kurssit, joista tuossa jo aikaisemminkin mainitsin, eli niissä nimenomaan tämmöiset koulutustapahtumat, missä opiskellaan jotain aihetta yhdessä muiden vastaavien vertaisten kanssa ja se opiskelun toteutustapa on joku muu kuin luento, niin tämmöisiin voidaan osallistua ja siihen saadaan sitten vielä siihen ei saada organisaatiotukea, mutta siihen saadaan sitten se kurssituki päälle, mikä oli se 80 € per päivä. Valmistelevat vierailut on sitten tämmöisiä muistaakseni 3 päivää kestäviä. Siinä matkapäivät kuuluu mukaan siihen. Ne on tarkoitettu tämmöisen useamman kuin yhden maan vertaisten kokoontumiseen paikkaan X, jossa sitten suunnitellaan esimerkiksi hanketta tai suunnitellaan tämmöistä tulevaa opiskelijavaihtoa tai vierailua ynnä muuta. Ja siinä on könttäsumma 575 €, joka myönnetään sitten liikkujalle. Ja siinä oli muistaakseni 1-3 liikkujaa oli se määrä, eli kovin suurta joukkoa ei tämmöiseen valmistelevaan vierailuun pysty sitten lähtemään. Sitten on vielä tämmöisiä asiantuntijavierailuja, eli kutsutut asiantuntijat. Näissä se oli muutaman satasen, taisi olla 150 vissiin oli se tuki, minkä asiantuntijavierailu voi saada. Eli käytännössä tämmöiset kutsutut asiantuntijat on sitten sellaisia, että he tulee sillä omalla Erasmus-rahallaan sitten meille vaikkapa tuommoiselle job shadowing-jaksolle, ja me voidaan sitten omia kulujamme kattaa sitten tämmöisen kutsutun asiantuntijan tuella, koska siinä ne kutsutut asiantuntijatkaan ihan sujuvasti tuonne meidän normaaliin arkeen sujahda, vaan kyllä sellainen joku täytyy olla vähän niin kuin esiliinana sitten hoitamassa, että ovat oikeassa paikassa ja järjestelemässä ja ainakin tekemässä jotain valmisteluja ja valmistelevaa materiaalia. No sitten vielä tämän Erasmus Plus-koordinaattorin rooli tässä prosessissa, eli mitä sitten käytännössä niin kuin minä meillä teen, niin Erasmus Plus-koordinaattorin rooli on ohjata, opastaa, neuvoa ja seurata vielä, että tämmöiset jaksot, mitä suunnitellaan ja toteutetaan, että ne ylipäänsä soveltuu tämmöiseksi rahoitettavaksi toiminnoksi, ettei tehdä valtavia valmisteluja ja kenties sijoitetaan ja pistetä rahaa menemään ja sitten todetaankin, että ei voida tehdä apurahasopimusta eikä näin ollen saada tätä Erasmus-tukea sitten siihen toimintoon.
Sitten jakson ohjelman pitää täyttää ne laatuvaatimukset, mitä tuolla on mainittu, eli se täytyy jollain tavalla kuulua siihen meidän Erasmus Plan-jaksoon, tai anteeksi, tuohon Erasmus Plan-suunnitelmaan, ja sitten sen täytyy myös täyttää nämä muut Erasmus Plus-laatuvaatimukset. Myös täytyy minun varmistaa se, että liikkujalla, eli on se sitten henkilöstöä tai opiskelijaa, niin on tarvittavat tiedot sitten tueksi, eli että hän tietää, mitä siellä pitää tehdä ja ikään kuin mitä häneltä vaaditaan ja mitkä on sitten jälkitoimet ja näin päin pois. Sitten tämä, että noudatetaan niitä oikeita rahoituksen kulloisimpiakin vaatimuksia, eli käytännössä meillä usein on tilanne, että meillä on useita rahoituksia päällekkäin käytössä, että nytkin voisi olla tilanne, että meillä olisi jo kesäkuussa 2024 myönnetty rahoitus, jolloin meillä on siellä kahta eri ohjelmaopasta sitten käytössä ja erilaisia ehtoja myös käytössä, niin että noudatetaan niitä oikeita vaatimuksia. Myös sitten se, että noudatetaan työtehoseuran vaatimuksia, eli meillä on matkustusohjesääntö, mikä määrittelee tiettyjä tapauksia. Meillä täytyy olla henkilöstöliikkuvuuksissakin, niin täytyy olla se esihenkilön hyväksyntä siellä taustalla, että tämmöinen matkasuunnitelma on siunattu ja se saadaan toteuttaa ja tehdä. Ja sitten opiskelijoiden kohdalla niin täytyy varmistaa se, että jakso ei millään lailla haittaa sen opiskelijan opintoja. Ja jos kyse on työvoimapoliittisesta opiskelijasta, niin pitää vastuuvirkailijalta varmistaa, että se jakso on ok ja sopii niin hänen opintoihinsa ja niin edespäin. Sitten tietenkin se, että on tarvittava vakuutusturva olemassa ja tarvittavat dokumentit muuten sitten tehtynä, että on just nämä apurahasopimukset ja niihin liitteet ja olemassa ja näin päin pois, koska nämä on sitten taas, jos ja kun meillä tehdään sitten se dokumenttien tarkastus tuolta rahoittajan toimesta, niin tämmöiset dokumentit pitää löytyä. Ja sieltä on sitten, pitää olla todennettavissa muun muassa matkapäivät ja niin edespäin, että ollaan sitten tehty sitä, mitä ollaan suunniteltu ja sovittu tekevämme. Ja sitten vielä lopuksi tämmöinen tärkeä asia, että pitää nämä palautteet tulla kerättyä, eli palautelinkki tulee aina tuolta Opehon suunnalta, ja siellä on sitten semmoinen pohja, mihin ikään kuin se oma jakso raportoidaan, ja nämä vaikuttaa myös sitten siihen meidän loppuraportin pisteisiin, eli jos siellä on raportit täyttämättä ja palautteita antamatta, niin me ei saada sitten täysiä pisteitä sieltä raporteista. Tämä on oikeastaan myös apurahasopimuksissakin mainittu asia, eli siellä on jopa, että jos palaute ja loppuraportti jätetään tekemättä, niin meillä on oikeus periä sitä tukea takaisin. No sitten opiskelijaliikkuvuudessa, ketkä on niitä vastuuhenkilöitä siinä prosessissa, niin käytännössä se on se opiskelija itse, sitten on se oma vastuukouluttaja, sitten Erasmus Plus-koordinaattori, koulutusjohtaja ja vielä opinto-ohjaaja. Ja opiskelijaliikkuvuusprosessi menee käytännössä tällä tavalla, eli totta kai opiskelijalle jollain tavalla markkinoidaan sitä jaksoa ja mahdollisuuksia alun perin, mutta opiskelija ilmaisee sen kiinnostuksensa lähteä sinne jaksolle. Opiskelijan tilanne arvioidaan, onko jakso mahdollinen, onko jaksolle edellytykset olemassa, eli onko opinnot edenneet sillä tavalla, että jakso voidaan toteuttaa, onko jotain rästissä, onko kielitaito riittävä, onko opiskelijan muu tilanne sellainen, että hän pystyy lähtemään ja näin päin pois. Ja sen jälkeen sitten lähdetään laatimaan sitä suunnitelmaa jaksosta, sen kestosta, kartoitetaan mahdolliset jo olemassa olevat yhteistyökohteet, eli meillä on yhteistyöoppilaitoksia löytyy jo ennestään ja niitä voidaan myös sitten tuolta verkostoista hakea, niin katsotaan, onko siellä mahdollisuuksia päästä liikkumaan, että ajankohta on aina semmoinen haasteellinen, koska eri maissa on eri tilanneet. Kesäaika voi olla hankala, koska Suomessa ja sitten esimerkiksi tuolla Keski-Euroopassa ja Etelä-Euroopassa niin loma-ajat vähän poikkeaa toisistaan ja joulun ajat saattaa olla erilaisia ja näin edespäin. Eli se täytyy aina miettiä sitten se sopiva jakson ajoitus. Sitten opiskelija etsii sitä paikkaa, henkilöstö tukee, laaditaan koulutussopimus sekä apurahasopimus ja tehdään tarvittavat varaukset. Tässä voi olla joku muukin sopimus taustalla, tietenkin oppisopimuskin on aina mahdollinen, mutta ainakin toistaiseksi vielä hyvin harvinainen, että ei ole tullut meillä vielä yhtään vastaan ulkomailla tehtyä oppisopimusta. Jakson aikana sitten niin opettaja kontaktoi sovitun mukaisesti, eli siellä koulutussopimuksessa luonnollisesti määritellään se yhteydenpito ja sen tiheys, ja sitten seurataan, miten siellä opiskelijalla sujuu.
Opiskelijalla on sitten päävastuu, eli osallistuu sovitun mukaisesti sinne jaksolle ja raportoi sitten aina kontaktoinnin yhteydessä, miten on mennyt. Työpaikka siellä ohjaa opiskelijaa, antaa palautetta ja antaa sitten todistuksen jaksosta. Sitten jakson jälkeen on tämä dokumentaatio, eli hoidetaan ne kirjalliset tehtävät ynnä muut, mitä siellä jakson aikana on sovittu. Sitten opiskelijan osalta niin osallistuu tähän jälkimarkkinointiin ja kertoo aktiivisesti kokemuksistaan. Eli se on yksi, mikä oli siellä Erasmuksen laatuvaatimuksissa myös, eli näitä tuloksia pitää levittää. Se koskee kaikkia Erasmus-rahoituksen avulla liikkuvia myös henkilökuntaa. Eli ollaan sitouduttu siihen, että aktiivisesti levitetään sitä tietoa. Ja sitten tosiaan tämä palaute, eli se Erasmus Plus-jakson palautekysely, niin siihen vastataan. No, henkilöstöliikkuvuudessa sitten on vähän eri porukka vastuussa, eli siellä on sitten tärkeässä roolissa on tietenkin se esihenkilö, sitten on tämä henkilö itse, Erasmus Plus-koordinaattori ja sitten koulutusjohtaja. Henkilöstöliikkuvuudessa niin aika pitkälle mennään samalla tavalla kuin tuossa opiskelijaliikkuvuudessakin, että ilmaistaan kiinnostus lähteä sinne jaksolle ja henkilön tilanne taas arvioidaan. Tässä oikeastaan niin kuin nyt sitten niin meidän tämä strategia on suunniteltu sillä tavalla, että näitä vähän aktiivisemmin näitä henkilöstön koulutus- ja kehittymiskohteita kartoitettaisiin jo valmiiksi, että esimerkiksi kehityskeskustelussa niitä voitaisiin käydä ilmi, ettei tule sillä tavalla, että sitten niin kuin extempore aina pitää joku jostain etsiä, kun tulee mahdollisuus ja tilaisuus lähteä sitten liikkuvuusjaksolle. Et mielellään se, että näitä suunniteltaisiin, koska tämä on sitten taas yksi tuolla, kun tätä laatua mitataan ja arvioidaan, niin on se, että kuinka hyvin meillä on henkilöstön kehityskohteet on etukäteen suunniteltuja. No sitten henkilön kanssa laaditaan se suunnitelma siitä jaksosta ja sen kestosta ja kartoitetaan mahdolliset ja olemassa olevat yhteistyökohteet, verkostot mukaan lukien. Ja sitten sovitaan se paikka ja laaditaan se apurahasopimus ja tarvittaessa siihen vielä liite. Yleensä siihen aina joku liite tulee, mikä määrittelee ja kertoo sitten sen jakson sisällön. Ja sitten vasta tehdään ne tarvittavat varaukset. Jakson aikana sitten niin tämä, kuka sitä jaksoa koordinoi, sehän voi olla joku muukin, se voi olla Erasmus Plus-koordinaattori tai se voi olla joku verkoston kontaktihenkilö ynnä muu. Kuitenkin se voi olla se henkilö itsekin, mutta kuitenkin niin sitä seurataan ja kontaktoidaan, jos ollaan sovittu joku kontaktointitiheys. Ja sitten se henkilö itse osallistuu tietenkin sovitun mukaisesti jaksolle ja raportoi sitten sen kontaktoinnin yhteydessä ja kohde sitten, mikä se onkaan, niin se kohde sitoutuu toteuttamaan sovitun ohjelman, antamaan palautteen ja antaa sitten todistuksen myös jaksosta. Tämä todistus annetaan myös niille opiskelijoille. Ja sitten samat asiat tärkeät, eli dokumentaatio, markkinointi ja sitten se Erasmus Plus-jakson palautelinkki ja vastaukset. Tänne loppuun on sitten vielä kerätty käytännössä nämä Erasmus Plus-liikkuvuuden laatukriteerit, jota mä en nyt tuossa ala luettelemaan jokaista erikseen, mutta kuitenkin niin tässä on näitä opiskelijaliikkuvuuden suunnitelmallisuus ja toimintaperiaatteet, ja täälläkin lähdetään ihan siitä, että se koulutuksen järjestäjän eli työtehoseuran johtaja ja esihenkilö tukee tätä opiskelijaliikkuvuutta. Ja opiskelijaliikkuvuuksien suunnitelmallisuus ja sitten se, että niille on jonkunnäköiset tavoitteet ja vaikuttavuusmittarit. Myös tuo kestävä kehitys on täällä noussut esille, eli se, että se huomioidaan näiden opiskelijaliikkuvuuksien suunnittelussa. No, henkilöstöliikkuvuuden suunnitelmallisuus ja toimintaperiaatteet, niin tässäkin vähän niin kuin sama asia, eli henkilöstöliikkuvuus on osa henkilöstön osaamisen kehittämissuunnitelmaa. Ja sitten se, että tämmöisiä niin kuin ohjelman tarjoamia mahdollisuuksia henkilöstöliikkuvuuteen käytetään. Ja jälleen kerran, että kestävä kehitys huomioidaan sitten olemassa olevan näiden henkilöstöliikkuvuuksien suunnittelussa. Kestävien kumppanuuksien rakentaminen ja ylläpitäminen opiskelija- ja henkilöstöliikkuvuuksissa. Eli tosiaan niin pyritään, tällä on tavoitteena myös sitten sen kansainvälisen verkoston luominen ja ylläpitäminen ja yhteistyön niin kuin syventäminen ja se, että saataisiin sitten jotain muutakin kuin pelkkiä liikkuvuuksia, että kenties vaikkapa jopa yhteisiä koulutusohjelmia tai koulutuksia suunniteltua ja niin edespäin. Ja voitaisiin jopa tehdä kumppanuussopimuksia ulkomaisten oppilaitosten ja työpaikkojen kanssa.
Opiskelijoiden, henkilöstön ja muiden sidosryhmien osallistuminen opiskelijaliikkuvuuksien suunnittelussa, eli nyt sitten niin näiden suunnitteluun henkilöstön ja opiskelijoiden mukaanotto olisi hyvin tärkeää. Tämä on meillä semmoinen kehittyvä kohde ja siihen pyritään löytämään myös sitten ihan oikeat toimintatavat. No sitten se toteutus ja kehittäminen, siellä on paljon asiaa, mutta lähinnä just se, että tämäkin tehtäisiin tietyn prosessin mukaisesti ja olisi läpinäkyvää ja tällä tavalla, että se niin kuin noudattaa meidän muutakin laadunhallintaa. Toteutus ja kehittäminen niin sitten vielä niin siellä, että henkilöstö ja esihenkilöt osallistuvat liikkuvuuden suunnitteluun ja valmisteluun ja osallistujat valmennetaan tähän liikkuvuuteen ja myös raportoidaan ja levitetään näitä kokemuksia sitten johdolle, henkilöstölle ja kumppaneille. Semmoinen, mikä tärkeä juttu tässä huomataan, että Erasmus Plus-rahoitusta voidaan tietyissä tapauksissa ulottaa myös oppilaitoksen ulkopuolelle, eli siinä voidaan ottaa mukaan vaikkapa työpaikkakouluttajia, jotka aktiivisesti kouluttaa meidän opiskelijoitamme siellä työpaikoilla. Yleensä näissä tulee vastaan sitten vaan se, että ne työtehtävät ei salli sitä irrottautumista sieltä työpaikalta, ja sitten toinen on se, että tämä Erasmus-tuki ei välttämättä kata kaikkia kuluja. Et yksi sellainen oleellinen, mikä täältä jää aina puuttumaan, niin on se palkka, eli tämä Erasmus-tuki ei kata palkkoja. Se kattaa vain sen matkatuen ja sitten tämän yksilötuen, eli tosiaan ne palkat jää sitten aina tämän työnantajan tai sitten henkilön itsensä kustannettavaksi. Sitten se seuranta ja arviointi, eli näitä pitäisi arvioida ja seurata säännöllisesti, ja sitä tehdäänkin, ja pyritään sieltä löytämään sitten niitä kehityskohteita ja miten parannetaan ja sujuvoitetaan näitä prosesseja ja toimintatapoja. Ja opiskelijahenkilöstöliikkuvuuden parantaminen on sitten siellä lopussa, eli tämäkin on tärkeä asia, eli miten sitten niin kuin käytännössä kehitetään näitä opiskelijahenkilöstöliikkuvuuksia ja miten sitten millaisilla menettelytavoilla vaikka niitä opiskelijahenkilöstöliikkuvuuden palautteisiin reagoidaan. Toistaiseksi meillä ei ole mitään tämmöisiä niin kuin yllättäviä tilanteita tullut vastaan, missä olisi jouduttu kovin nopeasti sitten reagoimaan tai saatu huonoa palautetta. Että toistaiseksi nämä on ainakin ollut kyllä kaikki ihan hyvin suoriutuneita, mutta ennen mitä myöhemmin sieltä sitten tulee se ikävä kokemus vastaan, niin siihen meillä sitten täytyy olla toimintatavat, miten reagoidaan.